Ylitys Kallaranta ottelu panostajan äänestyksessä illan parhaaksi kalpapelaajaksi on äänestetty. Pisteppä Fredrikkaalle, olisiko Stefan Lektar! Maanantaista on sukupuolella ja savolaisten yleinen juhlapäivä. Jesper Mattila ei ihan sellainen normaali finaalimatsi, 8-1 taululla. Miten sä summaisit tän illan? No, oltiin kyllä tosi tehokkaita, sitä ei ole kieltäminen, että harvemmin tällaisia maalijuhlia nähdään, mutta oli siellä myös hetkiä, mitä pitää parantaa, mutta ollaan nyt rehellisiä, että hieno voitto myös samaa hengenvetoa. Niin siihen ensimmäiseen reilun 2 minuuttiin oikeastaan lyötiin tietyllä tavalla luun kurkkuun 4 maalia. Miten, siis sanotaan näin, että toi alku oli niin hurja, mistä se kuuli tänään? No en mä oikein, tietenkin aina pitää lataa ja saadaan hyvän alku, että pikkuinen tarve oli sitä Lappeenrannan alusta, että oltiin aika heikkoja se 20 minuuttia, kovasti sitä puhuttiin. Opissa ennen peliä, että nyt panostetaan alkuun ja saatiin lyöntiin maalien muodossa sitten palkinnot, että hyvin tultiin peliin. Liigafinaalikin Jesper Mattila sen kun vaan lapaa, kun on kuumeneva näyttää, että toi oikein hohtaa toi sun lapa tossa. 2 maalia tänään, niin mitäs sä oot syönyt? Mä olisin paremmin kaverit, että mitä moroja on syönyt, mutta mitäs Jesper sä? En mä oo mitään erikoista syönyt, mutta saadaan hyvän itseluottamuksen tässä SF-sarjasta ja Ilves-sarjasta. Ja se kantaa kyllä pitkälle, kun luotat itseensä ja käsittämätön asia, että voimia on sellaisia, mihin ei aina sitten yksilönä joukkueena tajuakaan tästä turvaa jatkoon. Mitä sä oot mieltä tämän illan kotiyleisöstä Olvi Areenalla? Aivan mahtavaa, täytyy sitä alusta varsinkin sanoa niin 3-4